Kotkan kantasatama on upea kilometrin mittainen kaistale ihan kaupungin ydinkeskustassa. Täällä on huikea merikeskus Vellamo, Suomen puuvenekeskus, ravintoloita ja tapahtumia. Esimerkiksi Suomen suurin kesätapahtuma Kotkan meripäivät. Kantasatamassa on kuitenkin paljon tilaa, eikä täällä aina tapahdu. Lisää toimintaa kaivataan. Kävin kysymässä ihmisiltä, mitä he haluaisivat Kantasatamassa tehdä. No jotenkin viihtyy vähän jotain muuta kuin vaan siellä on ne asfaltit. No minä on urheileva sortti, että minä urheilu olisi ainakin mun puolesta. Jotain vastaavaa, mitä Sapokan puolellekin sitten on ravintolaa ja nythän se on nykyään aika tyhjä. Nythän siellä ei ole laivaa enää, että siihen voisi jonkun vanhan rahtilaivan roudata turistia varten. Että ehkä jotain sellaista torityyppistä. Tänne käyn skeittihalli on menossa matalaksi jossain vaiheessa, jos sellaisen uuden saisi väsättyä joskus. Onko sinulla idea, mitä Kantasatamassa voisi olla? Tai idea, jonka voisit itse tai porukassa toteuttaa? Kerro se Avoin Kotka-palvelussa, niin saat ideallesi nostetta ja näkyvyyttä. Jos ideasi on toteutuskelpoinen, kaupunki auttaa omalta osaltaan järjestelyissä ja markkinoinnissa. Eniten tykkääjiä saanut idea palkitaan 500 € tuella.